Nyt ollaan tää Pomarkun Isojärvellä. Lähettiin tosta Kerimannin rannasta. Vähän soutelee. Katselen tänne maisemia. Päivä on nätti. Tää Isojärvi on mulla ollut sitten maalauksissa. Vähän niin kuin monellakin tapaa, mutta 2000 vuonna alkoi semmonen oikein niin kuin Isojärvi-sarja. Naivistista. Siinä on punaisia mökkejä ja saaria. Ja ne ideat niihin tauluihin niin ei ole mikään semmoinen, että ne olisi niinku täältä identifioitavissa jonkun tietyn mökki, vaan ne on semmoisia yhdistelmiä, että kun mä oon täällä soudellut ja veneillyt, niin oon nähnyt vaikka jonkun tietynmoisen ikkunan jossain mökissä tai jonkun sillan tai laiturin ja sitten mä oon niitä vähän yhdistellyt ja tietysti keksin myös omiani ja sitten ne on kuossimaalauksia. Sain kivan peräaallon tähän sopivasti, niin ne on kuossimaalauksia ja niiden maalausten nimet, niin mä oon sitten hakenut vähän niinku kartasta ja että minkä moisia on. Esimerkiksi on semmoinen kuin pitkä kuusen luoto, niin siinä on tietenkin sitten semmoinen hirmu pitkä kuusi. Ja sitten on niin kuin väliin toisinpäin, että kun mä oon karttaa tutkinut ja että mitä, minkä nimisiä kaikkia saaria on, niin sitten just sillä että se nimi on niin kuin sitten kirvottanut sitä mielikuvitusta. Ja siitä on sitten lähtenyt se taulu. Ja silloin alkuun, kun mä 2000 tein nää, muistaakseni 3 maalausta Porin taiteilijaseuran johonkin kesänäyttelyyn, niin aina oli sillä lailla, että niissä ei ollut mitään niin kuin muuta kuin ruohoa tai tällaista niissä saarissa. Ja sitten, en nyt ihan tarkkaan vuotta muista, mutta olisiko 2010-luvun jälkeen, niin niihin alkoi ilmestyä sitten tämmöisiä kaikkia niittykukkia ja muita kukkia ja saaret alkoi niinku kukkimaan ja että niitä nyt sitten, no viime vuonna taisi olla, ettei syntynyt yhtään Isojärvi-sarjan työtä. Tästä vuodesta ei voi vielä mitään sanoa, vaikka tulisikin joku. Ja varmaan ne lähti siitä, mä olin tehnyt jotain uniikkikortteja sit vähän sen tapaisia, niin silloin 2000, milloin mä aloitin sen Isojärvi-sarjan. Ja. Mä oon tänne Pomarkkuun tullut 1983 ja sitten 84 niin ihan virallisesti. Ja jos vähän nyt kumminkin mennään vielä kauemmaksi, niin mä oon Kokemäellä syntynyt Peipohjassa ja käynyt siellä koulut ja keskikoulun. Ja sitten mä hain 17 vanhana taidekouluun ensimmäisen kerran Kankaanpäähän ja piirsin siellä elämäni ensimmäisen kerran alastonmallia hiilellä, kun oli nää semmoset karsintapäivät, kesti muistaakseni 4 päivää. Ja no, silloin ei sit tullut paikkaa Kankaanpään taidekouluun ja seuraavana vuonna, kun olin 18, hain uudestaan ja olin taas siellä karsintapäivillä ja sit samana keväänä mä hain myös Porin taidekouluun ja sitten kävi niin, että Porin taidekouluun mä pääsin ja syksyllä sitten lähdin Poriin ja alkoi Porin taidekoulu, oli vuokralla siellä sitten. Isä taisi hommata ensimmäisen vuokrakämpän kiertokadulta ja siellä oli sitten tosiaan, opiskeltiin grafiikkaa. Grafiikka oli mulle niin kuin silloin semmoinen, kun mä menin taidekouluun, että se mua niin kuin kauheasti kiinnosti. Varsinkin puupiirusten teko ja sitten myöhemmin metalligrafiikka. Ja maalausta oli ja sitä alastonmallin piirustusta ja taidehistoriaa. Ja opettajina oli silloin oli Olavi Jalkkanen ja Kalu Akala ja grafiikassa oli Sulinen Tuula ja Ruottisen Eira oli puupiirroksessa. Ja
kylässä, niin se oli niin Pekka oli maalauksessa. Ja se oli ihan kiva, se taidekoulu kesti 3 vuotta. Mä olin päivisin sit aina töissä, mitä milloinkin sit sai, ja lastenhoitoa ja semmoista kaikkea. Ja tosiaan sitten 83, niin mä olin täällä Pomarkin semmoisella taideleirillä opettajana mun yhden taidekoulukaverin kanssa, joka silloin asui Pomarkussa. Siellä sitten puupiirrosta niin opetettiin lapsille. Ja siellä mä sieltä reppasin sitten ton ojalan. Ja loppu onkin sitten tiedossa. Ja täällä on oltu. Ja tosiaan tää Isojärvi on kyllä semmonen ollut merkittävä mulle kaikin puolin, että kesäisin ja talvisin, ja talvella tää on kiva, kun jos vaan on jäätä, niin täällä on kiva kelkotella, ja sitten tolleen kasvutaan tuolla metsän ympäröimänä, niin sitten on kiva päästä aina vähän tänne aavammalle ja saa vähän leputtaa silmää. Ja tietysti kaikki tommoset uimiset ja muut veneilyjutut, mitä nyt järvellä tehdään. Ja silloin kun lapset oli pieniä, niin kesälomalla, niin muun muassa kerran mentiin 3 tyttären ja pojan kanssa. Ja taisi olla vielä meidän silloinen koirani mukana, niin mä soudin tuolla vanhalla, tai no se oli tietenkin silloin uudempi se Aleksiinapaatti, niin tänne kahviriiheen, ja silloin vaan lähdettiin, ei paljon katseltu mitään säitä, ja takas tullessa oli sitten jo aika lailla alkkoa, ja siitä sitten ihan hauska retki muotoutui. Eli mä kerron nyt näistä maalauksista, mitä on tässä käytävässä. Ja tässä on nyt 2018 vuodelta tämmöinen 6-muotokuva. Tämä on ollut näyttelyssä Porissa, Original Gallerias 2019 alussa. Siellä oli 2 muutakin taiteilijaa siinä samassa näyttelyssä. Sitten tässä on tältä vuodelta tämmöinen, se nimi on Pyhämetsä. Ja se on, nämä on akryylikankaalle molemmat. Eli täällä ylhäällä on tämmöinen koivumuotokuva, se on kanssa 2018 vuodelta. Se on sitten vähän niin kuin ton 6-muotokuvan kaveri. Ja tää koivu, mikä on tässä kuvassa, niin se on ihan tosta meidän pihasta, sinne pihakoivu. Ja siitä mä oon tehnyt niin kuin erilaisia versioita, että siitä on kuossilla maalattu eri tyyleillä. Ja tässä on tämmöinen maalaus, jonka nimi on Karike ojalla. Tää on ihan tältä vuodelta uusi maalaus. Ja kun täällä on näitä metsiä ympärillä paljon, niin sitten mä siellä kuljen, niin mä löysin semmoisen erikoisen kohdan, paikan sieltä metsästä, ja siellä on erikoinen tunnelma, ja täällä on just siitä tehty, ja tuun varmaan tekemään vielä lisääkin siitä kohdasta maalauksia. Ja sitten tässä päällä, nyt, ne ei nyt tavallaan tähän liity, niin on tämmöinen kuin metsäpäiväkirja sarjasta. Niitä on ollut 14 työtä alun perin, mutta siinä on nyt noin 4 kappaletta. Tässä on sitten kuossilla tehtyjä maalattuja metsäaiheisia. Nämä on 2016 vuodelta. Täällä on tammikuun aurinko Nevan laidassa ja korvessa. Ja nämä oli 2018. Mulla oli näyttely tuolla Kankaanpään galleriassa. Mulla oli 40 tämmöisiä metsäaiheisia töitä siellä. Nämä oli muun muassa siinä näyttelyssä. Sitten tullaan vähän eri maailmaan. Eli nämä täällä on semmoista Isojärvi-sarjaa. Sitä mä aloin maalaan 2000 vuonna. Ja nämä itse asiassa kaikki työt, mitä tässä nyt on, niin ne on myynnissä tuolla taiteen nettiverkkokaupassa Taikossa. Taiko.art. Ja tosiaan nämä on semmoista Isojärvi-sarjaa, ja niiden niinku nimet, kun on saanut niinku ihan oikeasta maailmasta, että sen nimisiä saaria on sitten, tai sitten mä oon niinku maalannut vaan jonkun taulun ja sitten hakenut tavallaan sieltä sopivan nimen sille taululle. Ja tämä on 2017, kun oli Suomen
Satavuotisjuhlavuosi, niin sen mä oon tehnyt ihan niin kuin, että siinä on sit toi, noista kukista muodostuu toi Suomen lippu. No toi ylimmäinen on kyllä merellä, mutta se on sitten vähän Isojärvi-sarjan serkku ilmeisesti, mutta samaa niin kuin tyyliä. No niin, juu. Tässä on sitten semmoinen kuin Taivasmetsä-sarja, sarjasta kolmonen. Mä aloitin tätä Taivasmetsä-sarjaa viime vuonna. Taivasmetsä 1 ja 2. Tämä on akryylipaperille. Ja sitten tässä päällä on viime vuodelta tämmöinen, se on akryylikankaalle. Mihin valo katoaa on sen nimi. Ja sitten tässä on taas vähän niin kuin tuon karikeojalla kaveri, se on akryylikankaalle kans ja tältä vuodelta. Ja sitten tässä on tämmöinen tapetti originaali, kun mun teoksia oli tuolla semmoisessa suomalaisessa nettikaupassa, niin kun, että niitä teoksia pystyisi tilaamaan tapeteiksi, mutta se on nyt sitten jo lopetettu. Mutta tässä on semmoinen kuin rahapuu, mikä oli siellä sitten tapettimallistossa. Ja sitten sen päällä tuolla ylhäällä niin on viime vuodelta semmoista kuin metsäkukkia sarjasta. Niitä on 6 erilaista samaa formaattia. Joo, eli mä oon käynyt Porin taidekoulun 79-82 ja silloin taidekouluaikana niin mua kiinnosti grafiikka. Oikeastaan niin kuin puupiirros oli se, minkä takia mä menisin taidekouluun. Mutta tässä on nyt vähän sitten metalligrafiikkaa. Tässä on särkynyt peili. Et mä tein niin kuin taidekouluaikana sitten grafiikkaa ja sitten mä tein vielä taidekoulun jälkeen. Kävin vedostamassa Pomarkun muuton jälkeen. Niin tässä on Simpukka koto, sitten on Apollon uni. Sitten on tämmöinen kuin Syvänmeren illuusio. Ja sitten on Simpukka kaappi. Pori taidekoulun aikana järjestettiin semmoinen taidekilpailu, niin mä voitin täällä Simpukka kaapilla niin grafiikan sarjan. Ja sitten kun mä muutin Pomarkkuun siinä 80-luvun puolivälin kieppeillä, niin toi grafiikan tekeminen jäi. Ja sitten mä aloin tekemään tämmöisiä niin kuossilla maalauksia aluksi pienempiä. Ja tää on niinku niistä, mitä mä sitten rupesin maalaamaan isompia kuossimaalauksia. Tää on tämmönen kuin Nukkeyö. Ja tässä on kaikkia, meidän on tytär syntynyt 86 ja hän oli silloin sitten, 87 on tää maalattu, niin hän on ollut joku runsas vuoden vanha, niin hän on laittanut tänne sitten oman signeerauksensa. Täällä on semmonen juttu. Ja tässä on sitten kaikkia elementtejä. Mä sanon itse näitä tämän kauden töitä. Nää nyt voi olla tietysti jotain kollaaseja, mä sanon näitä niinku palamaalauksiksi. Täällä on kaikenmoisia, mitä on noita. Tässä on muun muassa tämmöinen keinuankka, mikä on mulla ollut pienenä, kun mä oon ollut kotona, niin siinä keinunut. Ja siellä on renkikaappia ja sitten on tämmöinen molla, jonka mä oon joskus tehnyt. Ja tämä on tosiaan 87 vuodelta. Ja sitten on tämmöinen muistojen hetki. Siinä on kaikenmoista. Sitten on tapahtui vinttikamarissa. Tässä on nyt vaan joitakin sit tästä palakauden ja tänne. Siinä on aika paljon kaikkea tapahtumaa aina näissä töissä. Ja sitten siellä on mun semmosia omia juttuja, mitä mä oon niihin niinku halunnut sit laittaa. Ja tää on tosiaan tosta vinttikamarista ja siellä on sitten tämmönen vanha sänky. Ja taas se renkikaappi ja joku fiikus ja tämmösiä. Tässä on sitten 1997 vuonna, niin mä aloin maalaan tämmöistä, mä itse sanon näitä valopyyhkäisymaalauksissa. Sitten näitä, vähän niin kuin sitten tämä kuvamaailma niin kuin rauhoittuu, että on niin kuin yksi ja sitten tämmöinen valokiila täältä sitten aina jostain päin tulee. Ja tämän nimi on Hiljainen iltapäivä. Tässä on niin kuin semmoinen juttu on ollut, että kun meidän on siis lapset syntynyt 1986, on syntynyt tytär ja 1993 poika. Ja he on sitten ollut, poika on ollut varmaan jossain kerhossa ja tytär koulussa ja mies jossain valokuvaamassa, niin on ollut sitten joku rauhallinen hetki. Ja sitten mä oon niinku tämmöisen, tää on ihan meiltä kotoa tämmöinen maisema sitten tuolta alakerrasta, tai maisema, sisäkuva. Niin tuo tämmöinen. Sitten on, tää on sininen hetki. Tässä on sitten tällainen iltalukutunnelma, että mä oon niinku siinä ja jompikumpi on siinä sitten kai, no ilmeisesti vuoden mukaan varmaan sitten tämä nuorempi, niin
luen sitten iltasatuja siinä. Ja tässä on sitten, tuosta näkyy niin kuin tota mun työhuonetta ja sieltä tulee sitten joku valo ja tässä tulee lampun valo ja semmonen. Sitten taas on tää. Tän nimi on Viivy vielä vähän. Tässä meillä oli joskus kissa tai kissojakin oli vähän erilaisilla kokoonpanoilla, niin tässä on taas kissa Pentin työhuoneessa on vanha radio, niin se usein oli tuossa noin sitten aurinkoläikällä. Ja tota, tällainen, tämäkin taitaa olla tuolla Taikossa sit myynnissä. Ja sitten on tämmöinen kukkaikkuna sarjasta ykkönen tai siis viimeinen, kun näitä on niin kuin kolme ollut ja sitten aikoinaan niin näistä kaksi oli Suomen kuvataidejärjestöjen liiton vuosinäyttelys Poleenissa tuolla Pieksämäellä, mutta mä en ihan tarkkaan muista, että oliko just tämä vai ne kaksi muuta, mitä mun nyt enää ei ole, että ne on sitten jo myyty. Tässä on sitten tämä sama, että tässä on nämä kukat ja sitten tulee tuommoinen valo tuolta noin. Semmoinen. Sitten seuraavat. 2000-luvun kieppeillä ja alussa, niin sitten mä maalasin metsää niin kuin tällainen geometrisesti. Täällä on nyt tämmöinen työko Korpi Kuusi ja tämä on ollut, kun mä kuulun Porin taiteilijaseuraan, niin meillä oli joskus Ranskas Makonis näyttely, niin tämä on ollut siellä Ranskas näyttelyssä. Sitten mulla oli näyttely Helsingissä Ulaanissa 2003. Niin tässä on tämmöinen kuin Yhdessä. Tähän on kaveri sitten semmoinen kuin Yksin. Niin täällä on sitten tämmöistä talvista metsää. Täällä on joku talvipäivä. Että metsä on näin tällainen tosiaan kovin geometrisesti esitetty. Ja sitten on ikkunakuusia. Tähänkin on kaveri ikkunakuusia, ykkönen ja kakkonen. 2005 alkoi sitten tämmöinen kaikenlaisia muutoksia niin kuin tavallaan käsittelevä sarja, että kuva-ala on aina jaettu tämmöisiin melkein niin kuin neliöihin ja siinä sitten vaihtuu tämmöinen puun runko ja oksat ja oikeastaan tämä koko muutossarja lähti siitä, kun mun isä sairastui Alzheimeriin ja sitten tuli tämmöisiä kaiken maailman muutoksia sitten, että täällä on tämmöinen kuin muutos ja vastamuutos. 2005, sitten täällä on sininen morfoosi. Ja sitten on tähän kuuluu, niin kuin, nyt menee ääni, tähän kuuluu kolme tätä ilmastonmuutossarjaa sitten tätä työtäni. Ja sitten on, tämä on tuon muutos ja vastamuutos, niin mikä tuossa aikaisemmin oli, niin sen kaveri. 2006 vuodelta on sitten tämmöinen aika teemainen sarja, eli semmoinen yritys jotenkin pysäyttää aikaa. Ja sitten tämä kuva, tässä on niinku tunnit, minuutit ja sekunnit. Tämä on aina kolmessa osassa tämä teos ja maalattu. Ja tämä kuva, mikä just tässä on, niin tämä on saanut idea semmoisen, että kun olen ollut lenkillä, niin on ollut kostea asfaltti, niin sitten joku puun varjo on siihen tiehen sitten tullut. Niin tämä on niinku tullut sitten siihen. Ja siitä saanut idean. Sitten täällä on tämmöinen kuin 3 tuntia sitten. Tälle on sitten myös kaveri, mutta sitä ei nyt ole tässä. Sitten on tämmöinen, täytyy katsoa vielä uudestaan, Varttia vaille 5 on tämän nimi. Tämä on ollut tuolla Satakunnan keskussairaalassa, niin järjestettiin semmoinen taidehoitaa-näyttely. Niin tämä on ollut siellä näyttelyssä, Liisa Juhantalo silloin kutsu taiteilijoita siihen näyttelyyn. Sitten tämä näinä päivinä, niin näitäkin on niin kuin 3 erilaista. Tässä on nyt vain yksi, niin tämä on oikeastaan sitten semmoinen puolison sanonta, kun hän aina sitten jotain sanoi, että näinä päivinä, niin se on saanut tavallaan, se liittyy tähän aikajuttuun, niin nimi on sitten siihen. Siinä. 2007 mä olin tuolla Jerisjärvellä oli semmoinen ateljesäätiön residenssi ja sen niin kuin syntyi tämmöinen saari, tämmöinen Pohjola-sarja. Tässä on nyt Pohjola 1 ja 2 ja nämä on ollut näyttelyssä Rauman taidemuseossa. Olikohan sitten jopa samana vuonna oli joku sellainen näyttely, nämä kaksi oli siellä näyttelyssä. Ja
Ja tässä on sitten Pohjola joku ykkönen tai kakkonen, mikä hän on. Ja tässä on Ensilumi. Sitten on, mikä sitä täytyy ottaa laseja pois, Pohjola 5 ja Tunturipuro on siinä. Joo, 2011 sitten alkoi tämmöinen jääkausi. Eli tuossa lähellä on tämmöinen kuin Isojärvi ja talvella siellä sitten tietenkin on jään erimoiset muodot aina eri vaiheissa alkoi kiinnostaa ja niistä alkoi sitten tämmöinen sarja. Ja sitten nämä nimet, kun tässä on tämä nyt ensimmäiseksi on tämä Ahtojäätä, niin nämä nimethän kaikki on sitten tämmöisestä, kun radiossa tulee näitä jäätiedotuksia, niin mä sain niinku niistä sitten sen nimen näille tauluille. Ja täällä on sitten seuraavaksi on ahtautunutta jäätä. Ja niin juu, kerrotaanpa nyt vähän sitten sillä lailla, että miten tästä tekniikasta, että millainen on maalattu. Että, mä oon leikannut niinku paperille taitellut sillä lailla, kun tehdään semmoisia lumitähtiä, kun joskus on kaikki varmaan tehnyt lapsena ainakin. Ja oon leikannut siihen sitten semmoisia aukkoja. Sitten mä oon sen paperin laittanut, sen leikatun paperin tänne, kun tämä on vielä maalaamaton tämä paperi, niin mä laittoin sen tähän päälle ja sitten lyijykynällä niiden aukkojen kohdalta niin piirtänyt tämän valmiiksi ja siirtänyt niitä ja sitten tehnyt erilaisia ja sitten maalannut ne tietenkin käsin noi jutut sitten tonne. Et ne on sillä tavalla sitten tehty ja sitten on tiheää jäätä. Täällä on niitä järven ja sitten noita saarien niin kuin erilaisia tunnelmia. Sitten tässä on tämmöinen kuin tasaista jäätä. Tälläkin on varmaan ollut semmoinen pienempi kaveri sitten. Tämä on ollut Kankaanpään museossa näyttelyssä. Meillä oli taiteilijaseuran, mahtoiko olla joku vuosinäyttely, missä tämä teos on ollut. Semmosta. Niin, että ne vanhimmat teokset oli niitä grafiikoita, mitä siinä aluksi esitettiin taidekouluaikana ja vähän sen jälkeenkin vielä tein. Ja sitten kun mä muutin Pomarkkuun, niin sitten tuli nämä kuossimaalaukset. Ja sitten 2000, eli kuossia mä tein niin 85 vuodesta johonkin, tai kuossia tein kyllä edelleen, mutta mä tein yksinomaan kuossia 85 vuodesta 2012. Ja sitten 2013 tuli noi akryylimaalaukset kankaalle ihan siitä, että kun tämä on kumminkin tämmöistä pöydän vieressä pienellä sutilla tehdään ja tarkkaa, niin sitten tuli semmoinen tunne, että nyt täytyy niinku päästä oikein kunnolla maalaamaan. Et kyllähän mä niinku nuorempana ja taidekouluaikanakin olin sit öljymaalauksia maalannut ja isojakin öljymaalauksia. Mutta sitten tosiaan mä tein mitä yli 30 vuotta melkein pelkästään kuossia. Ja 2013 sitten akryyliä kankaalle, mitä teen edelleen. Ja teen yhä edelleenkin kuossia, varsinkin noita Isojärvisarjaa ja muuta. Alkoikin tämä Maisema aukeaa -sarja, jonka idea oli siitä, että mä rupesin miettimään, että mä teen niin kuin mä oon kokemään Peipohjassa syntynyt. Ja 2010 mä täytin 50 vuotta ja sitten mun lähestyi niin 50-vuotisnäyttely, niin sitten mä ajattelin, että mä rupean tekemään, niin kuin, että mitä kaikkea mä niin kuin muistan siitä kotipaikasta tai lähinnä niin kuin maisemasta, ympäristöstä. Että nämä on niin kuin ihan semmoisia muistinvaraisia juttuja, ne ei perustu mihinkään valokuviin eikä mihinkään muuhunkaan muuta kuin näihin mun muistoihini. Ja yksi sellainen muisto oli siellä Peipohjassa, että kun asuttiin semmoisella aukealla paikalla, niin aina kun tuli ukkonen, niin ne pilvet näkyi jo kaukaa. Tämä on nyt tämmöinen kuin ukkosta ilmassa, tähän on ollut. Ukkosta ilmasta ykkönen ja kakkonen, mutta sen toisen mä oon myynyt, niin tämä on siitä, kertoo just siitä, että kun se ukkonen lähestyy sieltä, sitten pikkuhiljaa näkee, että kohta rytisee. Laitetaan se vähän poispäin, kun se on noin löysä tuosta noin. Sitten on tämä talviaamu.
Siinä huoneessa, missä mä silloin kotona ollessa niin kun nukuin, niin siihen aina aamu aurinko paisto tosiaan komeasti ja varsinkin talvella sit tuli ihana, kun hanget kimmelsi. Tämä on semmoisesta muista. No, sitten tämä on tämmöinen kuin vesikorpi. Siinä lähellä oli semmoinen, tai peltoja oli siinä kotitalon ympärillä, paljon viljeltyjä peltoja ja sitten oli pieni metsikkö siellä ja sitten aina illalla niin varikset meni tänne vesikorven metsään sitten yöpymään, niin kuului semmoista kauheita kraakkunaa, kun ne meni sinne ja nämä on niin kuin niitä variksia täällä ja tässä on viljapeltoja. Se on muisto siitä asiasta. Tämä on sitten ihan hevoshan tie. Eli siihen aikaan, kun mä oon kotona ollut, niin ei tämmöisiä sivuteitä, niillä ei ollut niin mitään nimiä, että ne on sitten vasta jälkeenpäin tullut niin meillekin tänne, on tullut tämä Kerimannin tie. Niin tämä on niin hevoshan tie, menee tuolla. Ja sitten se kotitalo, niin kun, se ei näy nyt tässä kuvassa, mutta siellä oli tämmöinen suuli, se oli niin aina semmoinen merkki siinä maisemassa, tuommoinen harmaa suuli. Ja sit siellä tietenkin on ollut jotain taloja tuolla takanakin, mutta mä oon sitten vähän pelkistänyt sitä. Tämä on niin semmoinen talvinen muisto siitä. Sitten tämä on semmoinen kuin Kaitalan metsä. Tämä oli myös siinä lähistöllä, tämä Kaitalan metsä. Se on nyt tähän tullut. Ja sitten siellä Kaitalan metsässä kasvoi, nämä tarkoittaa nyt niin kuin valkovuokkoja. Siellä oli valkovuokkoja aina ja niitä sitten poimittiin, kun äitienpäivä tuli, niin äidille ja mummulle sitten. Äitienpäivänä. Ja se oli semmoinen tärkeä paikka, se Kaitalan metsä. Siellä käytiin aina jotain leikkimässä ja touhuumassa. Et se oli vähän semmoinen ensimetsä silloin lapsuudessa. Ja tämä, kun mä tein tätä sarjaa sitten, niin tämä oli ekaksi Pomarkus semmoinen kuin Maisema aukeaa nimisenä tämä näyttely, missä on pelkästään näitä mun nuoruuslapsuusajan muistoja kotimaisemista. Ja sitten oli Helsingissä semmoisessa kuin Galleria Nunes. Se oli sitten nimeltään Sirpaleinen maisema siellä tämän näyttelyn nimi, että teokset oli samat, mutta näyttelyn nimi vaihtui. Näin. Aikaisemmin tuolla on jossain onkin jo juttu siitä, miten mä tuolla Kuossilla maalasin yli 30 vuotta lähes yksinomaan. Ja sitten kun se Kuossilla maalaaminen on semmoista pikkutarkkaa työskentelyä, niin sitten tuli eräänä päivänä sitten 2010-2011, niin toi semmoinen tunne, että haluaa oikein maalata oikein kunnolla niin kuin isolle kankaalle oikein reippaasti, niin silloin, olisikohan se ollut 2013, kun mä oon tehnyt ensimmäisen sitten akryylimaalauksia kankaalle. Ja tässä on nyt, tämä on 2016 vuodelta, sattuu tässä olemaan tämmöinen kuin Metsälampi. Tämä on ollut originaalisnäyttelys viime vuonna. Ja sitten tässä on viime vuodelta tämmöinen korpisarjana, näitä on niin kuin kolme, ne kuuluu sillä lailla yhteen, että se maisema niin kuin siitä jatkuu, että mä nyt vaan näytän niitä tällä ei tästä. Ja tässä on 2016, tämä on kevät aamu. Sitten on tämmöinen, tämä on niin kuin näin päin, on tämmöinen mänty tuolta Pirttisaaresta. Se on ihan niin kuin olemassa sellainen puu, että monta kertaa näissä mun lähtökohta on just se, että mä oon nähnyt ihan tuolla luonnossa jonkun, mistä on tullut se idea. No sitten tällaiset, tämä on nyt vanerille, niin tämmöiset tummat, niin tämä on saanut alkunsa sellaisesta, kun mä oon ollut lokamarraskuussa koiran kanssa lenkillä rannassa ja pimeällä ja on ollut otsalamppu. Ja sitten kun se otsalamppu, kun mä oon kääntynyt, niin se on heijastunut tuohon puun siluettiin, niin siitä mä sain sitten semmoisen idean, että mähän voisin niin kuin otsalampulla pimeällä ottaa kuvia ja sitten siitä. Tästä tuli sitten semmoista marraskuusarjaa. Nämä on kaikki sitä marraskuusarjaa sitten just semmoista tavallaan niin kuin pimeällä. Toin on kanssa sitä sarjaa, mutta se on vähän erilainen. Ja sitten siirrytäänkin tämmöiseen kuin Sani ja Isojalla. Nämä on tosiaan vanerille maalattuja akryylillä. Tämä on sitä samaa marraskuusarjaa täällä. Ja sitten ne on täällä nyt vähän sitten tällai toista tietä. Niin sitten on tuossa 2015 tommonen, mikä se nyt nimi olikaan, ei nyt tuu nimi mieleen, mutta sitten on vähän tämmöistä syksyä ja
Tämä oli siellä Kankaanpään näyttelyssä. Ja tämä vähän nyt vaikeutuu tämä. Sitten tuommoinen kalliot. Tämä on ihan oikeasta paikasta. Tuossa lähellä on semmoinen kallio. Niin tämä on ihan siitä. Tämä on 2016. Mulla oli 2016 vuonna niin Raumalla näyttely. Niin tämä on ollut siellä näyttelyssä. Ja sitten tämä, mikä nyt täältä tulee, niin tämän nimi on ihan Metsä. Tämä on 2014, niin tämä on muistaakseni ihan niitä ensimmäisiä tämmöisiä isompia, mitä mä tein akryylillä. Ja täällä on sitten tosiaan vuosien varrelta kaikkea. Ja sitten sieltä tulee mun yksi lempimaalaukseni tuolla. Mä en tiedä, näkyykö se nyt sitten yhtään, niin tommonen kuin Metsän kivi. Sieltä näkyy vähän sitten tuommoista jääsarjan maalausta tuolta. Ja tässä on Heinimäen korpi tuossa seinällä, tuommoinen pienempi. Vuonna mä aloitin tämän Isojärvi-sarjan. Tässä on tämmöinen kuin Aittasaari, eli näiden teosten nimet on niin kuin ihan oikeita saaria, että tämän nimisiä on. Sitten on Ronttoo. Nämä on kuossilla maalattu paperille. Sitten tässä on Keskikesällä Niittuluodolla. Tämä on Loikonlahti. Ja mä oon näitä sitten maalannut niin kuin aina näihin päiviin saakka. Taisi olla niin, että viime vuodelta nyt ei ole yhtään, mutta tässähän on vielä aikaa sitten jäljellä. Tässä on ihan näitä alkupään teoksiakin sitten 2002, kun siinä on. Ja sitten on Saaripäivät. Kaikkien ei ole niin kuin nimetty sillä. Tämä on Kolmosluodot. Että ei ole ihan niiden saarien nimillä sitten. Ja tuossa on ihan siltä aloitusvuodelta. Tämä on nimeltään kuin Kesämökkidirektiivi. Että siinä näkee, että se on vähän se on muuttunut toi. Niissä ei aluksi ollut mitään kukkia ollenkaan. Tässä on tämmöinen talvin juttu. Niin tässä on juhannusruusuja haistajalla. Semmoinenkin saari on. Tämä on hevosenkenkäkari. Sitten on tämmöinen kuin Huhtaluoto. Semmoinen saari on ihan olemassa. Ja siellä on semmoinen grillauspaikka, missä voi niin kuin käydä ihan kuka vaan grillailemassa. Mutta mitään mökkiä siinä ei ole. Tämä on mun mielikuvituksen tuotetta sitten. Ja nämä kaikki muutkin tietenkin, että ei tällaisia ihan just ole. Että mitä näissä nyt sitten näkyy, että täällä nyt on sitten monen muista, että vähän jotain joulujuttujakin niissä sitten. Ja tää on toi Onko koira kotona. Tässä on viime vuodelta, kun meillä oli taiteilijaseurassa, oli semmoinen joulunäyttely, niin tää on niinku siihen tehty. Tän nimi on Yhdessä erakot. Se on niin kuin vähän Isojärvi-sarjatyyppinen ja maaliskuussa Saaressa, sitten Honganoksanlahti. Sitten tulee Kukkia Kuusisaarella. Sitten on Selkäluodot. Ja monta kertaa just kun mä näitä oon maalannut niin, ja kulkenut siellä järvellä, niin on siitä saanut niin kuin jonkun idean. Ja sitten on katsonut kartasta, että minkä nimisiä saaria tai lahtia on sitten ja luotoja ja muita. Ja täällä on tätä vanhempaan. Siinä on Plönkin pilvipouta ja sitten on eräänä päivänä Lehtiluodolla. Semmosia.
Joo, tämän työpöydän ääressä mä sitten yleensä, kun mä teen kuossilla jotain pienempiä, niin liimaan tähän näin paperin maalarin teipillä kiinni ja teen. Ja nyt tosiaan tänä vuonna, niin alkuvuodesta mä oon poikkeuksellisesti aika paljon tehnyt akvarelleja. Yleensä mä teen akvarelleja vaan ihan joitakin vuodessa. Ja oon tehnyt nyt sitten tilaustöitä, että niiden parissa on mennyt tämä alkuvuosi aika lailla, että en ole paljon noita muita kerinnyt sitten tekemäänkään. Ja sitten tietysti, kun mä maalaan isoja töitä ja teen akryylillä, niin tuon maalaustelineen ääressä sitten teen niitä. Ja tämä on tosiaan ihan kiva paikka tässä työskennellä, että tästä melkein nyt näkyy järvi. Vähän on metsä tuossa edessä, mutta moottoripaattien ja veneiden äänet kuuluu tuosta järveltä, että niitä on kiva kuunnella ja linnut laulaa ja eräs käki vähän liikaakin, mutta eiköhän se kuulu luontoon.